Tervehdys! Tällä viikolla onkin ollut niin kiivas ajan riento, että Korkki TV:kin tulee jo kiiras torstaina. Suomi liittyi NATOon ja Sanna Marinin hallitus jätti eron pyyntönsä, mutta kuka olisi uskonut, että kun kokoomus voittaa vaalit, niin heti tulee nelipäiväinen työviikko. No, tässä joku on jo ehtinyt kysellä, että miksi Petteri Orpo hidastelee sen hallituksen kasaamisen kanssa, niin nyt pientä malttia, nimittäin ensin kansanedustajien valtakirjat pitäisi tarkistaa ensi viikon tiistaina, sen jälkeen valita eduskunnan puhemiehistä keskiviikkona ja sitten vielä torstaina tasavallan presidentti tulee ja avaa valtiopäivät, joten vasta ensi viikon perjantaina on mahdollista pitää se kokous, jossa Petteri Orpo tullaan nimittämään hallitustunnustelijaksi, että otetaan tässä nyt ihan rauhassa vähän happea pääsiäisenä. Vaaleissa on muuten ihan oma mielenkiintoinen matematiikkansa, joka lähtee siitä, että kaikki paikkoja on lisänneet, halutaan tulkita voittajiksi. No, tämähän on semmoinen logiikka, että tällä systeemillä Lasse Viren olisi kolmanneksi tullessaankin voittanut Montrealissa 5 000 kisan ihan vaan siksi, että hän paransi aikaansa siitä Münchenin kisasta. No, Sanna Marinille pronssimitali ei kuitenkaan riittänyt ja hän lähti kohti uusia haasteita. Ja tässä on nyt sitten tietysti jo arvoteltu, että mihin se Marin oikein menee. No, ainakin Popedan solistin paikka on vapautumassa syyskuun alussa. Suomi liittyy tiistaina Pohjois-Atlantin puolustusliittoon NATOon ja jos olisi 2 päivää maltettu odottaa, niin tuo liittyminen olisi tapahtunut sattumoisin YYA-sopimuksen 75-vuotispäivänä. Pitääkö se Turkin aina hötköillä? Suomen NATOon liittymispäivän kunniaksi eduskunta joutui niin sanotun palvelun estohyökkäyksen kohteeksi ja menemättä nyt sen kummemmin pohtimaan, ketähän siellä nyt mahtaisi olla, niin olihan tuon kyberiskun kohde hiukan omituinen, nimittäin kun eduskuntatalo sattuu vieläkin olemaan tyhjillään. No, muuallakin on äänestelty. Ranskassa Pariisissa äänestettiin ihan kansanäänestyksellä siitä, että kielletäänkö vuokrattavat sähköpotkulaudat, ja niinhän ne kiellettiin sitten ensimmäisenä eurooppalaisena suurkaupunkina, ja nyt sitten odotellaan ja jännitetään, että milloin Helsinki tekee saman perässä. Tai no, ehkä kuitenkin on järkevämpää jännittää sitä, milloin Helsingistä tulee suurkaupunki. Oikein hyvää pääsiäistä.